Yössä on yksinäiselle autolijalle kuin matka alitajunnan myyttiseen maailmaan. Yö herättää eloon kollektiivisia tuntoja. Tuntoja sankarin matkasta yksinäisyyteen ja alitajuisten voimien äärelle. Huoltoasema on tuttu paikka jokaiselle, oli se missä ja millainen tahansa. Tunnelma ja ympäristö luovat turvallisuuden tuntua ja uusia virikkeitä arkeen. Huoltoasema on tavaranäyttely, eräänlainen taidenäyttely. Huoltamot houkuttelevat luokseen mainonnan merkkikielellä, joka kertoo monista tavaroista ja palveluista. Siinä hattu sinne. Ei. Mitä? Ei oo hattu. Saatat kaikista hattu. No vapaa päiviä ei oo. Ei oo ollut. No siinä on etupäässä on suuri osa niinku öljynvaihtoja. Ja sitten on kohta tulee rengassesonki ja sitten menee suuri osa ajasta siihen. Tulee niinku rengashommi. Ensimmäistä kertaa mä oon niinku huoltoasemalla huoltamalla. Mä menin niinku pienkonekorjaajaksi. Sitten olin autoliikkeessä kahdessakin tässä välillä. Mikäs täällä? Kyllähän tää, eihän tää työtä kummempaa. Päivä menee ettei huomaakaan kello ympärissä aina. No viikonloppu tehdään vaimon kanssa kahdesta. Sillä mutta niin arkipäivänähän tässä on sitten huoltohallin puolella huoltomies ja sitten on tässä myymälässä, kun tää on 16 tuntia auki, niin on molemmissa vuoroissa on tässä kassalla mies. Ja sitten siinä apuna yritän olla minkä kerkiä ja sitten nuo juoksupojahommat, niin jonkun on tehtävä ne. Markkamääräisesti ei oo. Ei ole sitä katsottu liikevaihossa tuohon bensiinimyyntiin näin, mutta niin aika lähellä on kioski ja tämä tarvikemyynti niin ollut toisiaan. No perjantai on ehdottomasti kaikkein vilkkain ja sit maana. Kyllä meillä käy niin kuin esimerkiksi työpaikoilta käy aika paljon kahvitunnin aikaa ja illalla sitten taas myöhemmin, kun meillä on pitkä aukioloaika, niin nuorisokoko on tuosta meille sitten taas, koska muut on jo kiinni. Meillä on 2:00. Hyvää päivää. Ja mitä teille saisi olla?
No kaikkia tarvii olla, kun tää on sellainen ohikulkupaikka, niin mökkiläisiä kesäaikaa menee ja sit kun ympärivuorokaudet on auki, niin tarvii olla kaikkia kodintarvikkeita ja mitä nyt käytännön tarvikkeet yleensä tarvii. Jonkunlaista radiovalikoimaa on pidetty, mutta se on niinku aika suppea. Kumminkin autoiluun liittyvä tuote on, pidetään jo. No elintarvikkeet tähän saadaan tänä päivänä huoltamalla myydä. Aika paljon on meidänkin mallistosta pudotettu tuotteita pois, koska uusi kioskiasetuslaki kieltää meitä myymistä. Suomessa oli huoltoasemia noin 2000 kappaletta vuonna 1986. Suomessa kulutetaan vuosittain noin 3 miljardia litraa moottoripolttoaineita, bensiiniä ja dieselöljyä. Nyt kyllä ajetaan. Mopolla on vimmainen jo, kun tullut kevätkelit ja hyvät ilmat. Sain katsella maailmaa mieltä myöden ja lauluksi piste siellä. Tervetuloa ja viihtykää täällä. Kiitos. Joo. Jos tänä päivänä katselee tätä öljyä aiemmin, täällä tullaan puuttua monta vuotta myös erikseen toisessa puheenvuorossa. No niin, muu on sitä. Tää vaan porukka ajeliaan päämäärättömästi pitkin katuja ja se vaan yhdessä lehdessä kerran niinku, et voisiko olla mahdollista, että kokoonnuttais vaikka tähän Länsiväylän unionille, joka kuun ensimmäisenä perjantaina. No seuraava kuun eka perjantai kun oli, niin tää oli ehkä joku 15-20 autoa. Sitten seuraavana viikonloppuun tää oli varmaan 80 autoa ja sen jälkeen tää on ollut sit tällaista aina. Kiinnostaa. No kunnon höpinät palleen pellin alla. Iisi jengiä. Täällä on ihan hyvä. Täällä viihtyy tosi hyvin. Kun lännen sankarit raivasivat luonnon armoilla oman tiensä, sankariautoilijan tiet on valmiiksi asfaltoitu. Kun mies ja auto on tankattu, sankariautoilija kiipeää jälleen yön selkään ja jatkaa ajoa miehisen vapauden valtateillä kohti päivätajunnan aamunkoittoa. Hänen ohitseen kiitävä metsä on psyykkisen varjomme vertauskuva. Kätkössä olevien henkisten rikkauksien ja demonisten voimien piilopaikka. Juopoilta rahaa saa, keikan jälkeen on aina kalsaa, keikan jälkeen on kuollut maa. Kun rumba loppuu, siirrän vuoret paikoiltaan. Kun rumba loppuu, käyn sohvan nurkkaan istumaan. Rumbaa Essolla kongin kankaan, rumbaa sellillä. Yeah.
kyllä, kumpaa silloin kun nukkuu maa. Vaikka mitä maa saa tästä. Sitten me tullaan alkaa seuraavan kerran, kun me tullaan maanantaina takaisin tänne päin, niin me saadaan tässä pysähtyä, ei tarvitse ajaa taas suoraan tuonne purkupaikoille, niin saa vähän katsella ihmisiäkin tässä ja puhella, ettei yksi istu autokopissa. Siinä mielessä vähän paremmin. Tää on hyvä paikka, iso. Autokopissa et näe kuin hirviä ja pöllöjä. Usein huoltoasemat ylittävät pelkän käytännöllisen merkityksensä. Ne toimivat alueensa sosiaalisen elämän keskuksena. Kyläkaupan tehtävät ovat siirtyneet huoltoasemille. Kyllähän se ihan normaalisti menee. Ja bensakauppiailla menee tässä maassa. Tämä on ihan mielenkiintoinen business, mutta tähän olisi pitänyt aikoinaan puuttua jo ammattiliittoja ja valtionkin, jos työmahdollisuuksia otetaan huomioon, että sillä itsepalveluun menemällä on vähennetty useampi tuhat nuorta työpaikkaa. Mä uskallan väittää, että tänä päivänä on asiakkaat, esimerkiksi meidän autoilevista asiakkaat, naisia on suuri osa. Se perustuu siihen, että me palvellaan. Mutta enemmän ja enemmän kilpailutilanne vie itsepalveluun ja aina vähenee työpaikat ja nimenomaan nuorilta. Kaikenlaista Lapin tavaraa, niin kuin matkamuistoa, on poronsarvesta, on nahasta ja nukke tietenkin, joka on meidän omaa valmistamaa. Se on vaimon käsialla. Niin, no tämähän on poronsarvi jauhettu. Ja tämähän kuuluisa potenssilääke olemassa. Ortopedisia verte un senso di serenità, di pace, di natura. Bellissima. Piove un po'. Non è facile viaggiare in un mondo in questa zona, però è bellissimo. Uudet tiet halkovat maisemaa. Romantiikka on uusien asemien vakiovaruste. Valitsemme niistä tilanteen mukaan sopivimman. Tiekulttuuri on jatkuvaa valitsemista ja ohittamista. Lapset saavat mummolan jokaisen valtatien varteen. Uudessa mummolassa on lelukauppa, jäätelöbaari, poneja, hampurilaisia. Täytyy myöntää, että tänne sisään astuessa, niin täytyy olla vaan kauheasti hämmästynyt.
sitten hyvin vaikea nähdä, mitenkä... Mitenkä tämmöinen vanhanaikainen arkkitehtuuri assosioi nykyaikaisiin autoihin ja modernimpaan teknologiaan. Mutta ilmeisesti tämä on jonkunnäköinen kuva ihmisen vieraantumisesta. Huoltoasemiin liittyvät kauneusarvot löydettiin 1950-luvun Amerikassa, amerikkalaisessa runoudessa. Uusi öljyganistereiden estetiikka puhutteli radikaalia runoutta. 1960-luvulla myös Suomessa nähtiin huoltoasemien uudet öljyntahnaiset kauneusarvot. Nähtiin, että koskematon luonto yksin ei ole kaunista, vaan myös elämän satutettu ja satunnainen marginaalinen ympäristö, ihmisen tekemät huoltamot ja halpahallit. Huoltamoiden kyläsepät katoavat. Tilalle tulevat kafeteriat ja digitaalimittarit, tietokonepäätteet ja supermarketit. Rasvamontut ovat menneisyyttä. Uusi aika valkaisee huoltoasemat. Huoltoasema heijastaa omaa aikaansa.